Hei, katsotaan miten tehdään tällainen iMovie-elokuva. Ihan ekaksi kannattaa kameralla kuvata parit pätkät. Reunasta pystyy valitsemaan, onko se jolla. 20 sekunnin pätkää. Otokset löytyvät tuolta Kuvat-sovelluksesta. Ja siellä kannattaa käydä tarkistamassa, että ne varmasti on olemassa. Mulla ne tossa on. Tuosta lähtee yksi. Ja toinen. Tuosta lähti toinen pätkä. Ei kannata aluksi olla tuon pidempiä pätkiä saatavana, vaan muutamat lyhyet riittää. No sitten mennään sinne itse iMovie-ohjelmaan. Käynnistetään se. Ja aikaisemmat projektit näkyy tässä. Projektit näkymässä tuossa ylhäällä keskellä kellonajan alapuolella lukee projektit. Mä painan oikeasta ylänurkasta plus. Silloin päästään perustamaan uutta projektia ja valitaan tästä vasemmalla puolella oleva elokuva. Seuraavaksi pitää valita tämän elokuvan tyyli. Ja nyt puhutaan tämmöisistä ulkoisista asioista, ei niinkään siitä genrestä. On CNN reporttia, on uutisia, on matkakertomusta. Mä otan tämmöisen pelkistetyn. Ja taas napautan oikeasta ylänurkasta luo. Nyt päästiin siihen varsinaiseen näkymään, jossa kootaan tämä elokuva. Ensimmäiseksi meidän pitää pudottaa 2 videopätkää niin tänne alas aikajanalle. Niinpä tuolta ylhäältä, siellä on nyt valittuna mulla oikeassa ylänurkassa toi videot, niin mä napautan kaikki. Ja sit kun mä napautan yhtä videopätkää, niin siihen tulee pikkuinen nuoli, joka osoittaa alaspäin, ja kun siitä painetaan, niin video asettuu tänne aikajanalle. Napsautetaan tuota toistakin videota ja taas nuoli alaspäin, niin sekin menee tänne alas aikajanalle. Nyt mä voin sormella vierittää tätä videota vaikka alkuun ja painaa play-nappulaa tuosta aikajanalta. Ja näin se video alkaa pyöriä. Voidaan aina painaa pause-nappulaa, se on tommoset 2 viivaa. Play-nappula on tommonen nuoli oikealle tai nuolen päälle. Ja nyt tähän lisätään tiettyjä aineksia. Laitetaan tähän seuraavaksi vähän tekstiä. Eli nyt mä aikajanalta valitsen tommosen videonpätkän ja silloin vasempaan alanurkkaan tulee tämmönen T-kirjain. Napsautan siitä. Ja sen jälkeen mä voin valita minkälaisen tekstin aion kirjoittaa. Mä otan tuon vakio. Ja sitten huomaan, että tänne esikatseluikkunaan vasempaan ylänurkkaan tulee näitä tekstejä, otsikko tähän. Sinne voi sitten napsauttaa ja kirjoittaa, että Sakarin vermeet. Lisää tekstiä. Ja laitetaan tonne vaikka, että tätä on tehty Helsingissä. Valmis. Ja sitten voi aina katsoa tämän videon, että miltä se näyttää. Eli siihen voi lisätä tommosia tekstejä. Ne voi sijaita tuossa keskellä tai sitten vähän sivussa tyylistä riippuen. Tähän toiseen videon pätkään voi myöskin lisätä ja tekstiä, jos haluaa. No, sitten lisätään tähän joku taustamusiikki. Eli oikeassa ylänurkassa lukee ääni. Kun mä napsautan sieltä,
niin sitten päästään valitsemaan teemamusiikki. Ja täällä on Applen tämmöisiä ostamia valmiiksi maksettuja kappaleita. Mä napsautan tuon pelkistetty. Tulee pieni nuoli, joka osoittaa alaspäin, painetaan siitä. Ja näin tässä videossa on taustamusiikki. Tätä taustamusiikkia sen niin kuin äänen voimakkuutta voi säätää, eli kun sä napsautat sen taustamusiikkiin se vihreän aikajanan päällä, niin sitten sä voit napsauttaa vasemmasta alanurkasta tuommoista mittaria ja sitten sä voit vaikuttaa. Niin siitä napsautetaan, niin ilmestyy tämmönen mikin niin kuin symboli tuohon. Tuossa näkyy vihreätä, keltaista, punaista. Ja nyt mä napsautan äänitä ja kohta se alkaa. Nyt alkaa sitten tulla ääntä tähän mun videoon ja kun mä oon valmis, mä napsautan lopeta. Ja siinä mä olisin voinut myöskin hylätä ja ottaa uusiksi. No nyt nähdään, että sininen on se mun ääni siinä videossa. Kun mä sitten painan pitkään sen sinisen ääni pätkän päällä, niin mä voin siirtää sitä haluttuun paikkaan. Se voi olla siellä alussa tai lopussa. Sitä voi vähän mallata sitten tuossa videossa. Ja sitten vielä laitetaan tähän niin joku kuva. Eli nyt kun meillä on tuolla video, niin sitten täältä oikeasta ylänurkasta mä voin napsauttaa kuvat ja sitten mä saan näkyville erilaisia kuvia. Mä voin laittaa sinne vaikka tietokoneen kuvan noin. Ja jos mä haluan, että se näkyy pitkään tässä videossa, niin sitten mä voin aina pidentää tätä mun otosta siellä, kun se on yksittäinen kuva. Katsotaan miltä toi näyttää. Noin. Eli siinä ei tarvitse pelkästään olla ääntä ja videota, vaan se voi olla myöskin yksittäisiä kuvia. Näin ollaan saatu lisättyä tonne peruselementit. Nyt mennään takaisinpäin vasemmasta ylänurkasta tuommoinen nuoli. Ja napsautetaan tuossa elokuvani 1 päällä. Ja kirjoitetaan siinä, että Sakarin testi. Noin. Valmis. Ja yksi tärkeä painike tässä on tämmöinen laatikko ja nuoli siinä osoittaa ylöspäin. Mä napsautan siitä. Silloin voidaan viedä tämä MOV-muotoon tämä elokuva. Eli tallenna videokohdasta mä napsautan noin. Ja sitten mä voin valita tämän videon laadun. Mä otan nyt tämmöisen huonolaatuisemman. Ja nyt viedään tämä elokuva. Se löytyy sieltä kuvat sovelluksesta. Ja sieltä sen voi taas edelleen siirtää haluamallaan tavalla eteenpäin. Se on siis MOV-tiedosto, joka kelpaa esimerkiksi YouTubeen. Sä voit ladata sen sinne. Tai sitten jättää omalle tietokoneelle ja hankkia sopivan sovelluksen, joka osaa toistaa tämmöistä videota. Tämä kestää hetken aikaa, tämä videon tekeminen tai vienti MOV-muotoon, niin kuin huomataan tuosta. Heti kun se on valmis, niin me voidaan mennä katsomaan sinne kuvat-sovellukseen, miltä siellä näyttää. Noniin. Ja mennään tuonne kuvat-sovellukseen. Niin siellä se sitten on. Se oli tämmöinen 28 sekunnin mittainen leffa. Lopetetaan.